Semmonen se oli se homma. Musta vaara. Vaara kuivajaista. Joutuu laittamaan vähän tuota täydenpuoleisesti kyyttiin. Ja siihen justiinsa eilen laitan, niin tota... Samalla alla päästen, justiinsa. Oliko se 700 ja... Ehkä 70 ja 300. Oli. Siitä ne on pojat ponssella ajaneet yli. Semmonen poka siitä tuli. Minä palasin jouskentelemaan ja lähtemään. Niin, katsellaan. Tilatkaahan kanava ja jakaakaan ja tykkääkään. Kaikkea mahdollista, mikä edistää vaan kanavan toimintaa. Ei mulla kummempaa.